6710 Atria 2 kertaa noin 2 kiloa kypsä sian sisäfileviipale pakaste. Valmiiksi kypsä ja viipaloitu liha nopeuttaa ruoanvalmistusta ja esille laittoa ja vähentää siten työkuluja ja hävikkiä. Samalla myös laatu paranee. Tällaiset tuotteet ovat suosittuja ammattikeittiössä ja siihen tarpeeseen Atria lanseeraa kypsän viipaloidun sian sisäfileen. Tämä suvikypsennetty sian sisäfilee on valmistettu vastuullisesti tuotetusta suomalaisesta sianlihasta. Liha on kypsennetty suvit-menetelmällä, jonka ansiosta liha on mehukasta ja mureaa. Fileen pinta on kevyesti ruskistettu. Tuote on viipaloitu ja pakattu sopivan kokoisiin noin 2 kilon pakkauksiin ja pakastettu. Yhdessä myyntierässä 2 kilon pakkauksia on 2 kappaletta. Kun liha on valmiiksi kypsennetty ja viipaloitu, sitä on erittäin helppoa ja nopea käyttää. Se on lyhyen kuumennuksen jälkeen tarjoiluvalmis. Kypsä viipaloitu sian sisäfilee sopii erityisesti kokouslounaiden, tapahtumien tai juhlatilaisuuksien pääruokavaihtoehdoksi niin noutopöydästä kuin lautaseltakin tarjottuna. Tätä perusmaustettua tuotetta on helppo yhdistellä eri makumaailmoihin. Tarjoa filee kylmään vuoden aikaan sopivasti tumman punaviinikastikkeen ja paistettujen sienien kanssa tai kevyemmin itämaisesti maustettuna vokkivihannesten ja paistetun riisin kera.